tämä Lallinkin naama tuolta. Ilta kesken on, toi levy tauvoton. On pakko odottaa, kuin muuta nousevaa. Mut kauas pillet karkaavaa. Missähän pääsit Köyliön kirkko? Mentiks me sen ohi? Kauas pillet karkaavaa. Tässä ollaan matkalla Köyliön keskustasta Köyliön kirkolle. Upea koivukuja. Tämä on muuta upeita koivukuja. Niin on. Köylien järvi. Kummallakohan puolella se on tapahtunut se? Siellä oikein. Se oli tuossa Niemenkärjestä 300 metriä tuonne oikein. Oli vai? Joo, kyllä. Oliko jossakin opasteessa niin vai? Oli. Sitten tuon vasemman polkuun. Sinnekin päin. Mäkkiä. Joo.